Lämpimästi tervetuloa osaan Mitä nää tiedät? -podcastiin. Oudi, siis sä suunnittelit ysiluokalla, että sä lähdet opiskelemaan elintarvikealaa ja mietit myös kaksoistutkinnon suorittamista, mutta sä kuitenkin sitten päädyit hakemaan opiskelemaan osaan kokiksi ja sillä tiellä olet. Mistä tämmöinen suunnanmuutos johtui? No, mä siis viitosluokalta asti niin kuin oli tosi semmoinen vahva haave, että ja niin kuin semmoinen, että musta tulee isona niin kuin leipurikonditori, mä haluan omistaa niin kuin oman kahvilan ja kaikkea semmoista. Sitten niin kuin vuodet niin kuin meni ja sitten tuli ysiluokka, mä olin silleen, että no, että pitäisi niin kuin hakea johonkin, että tietenkin mä haen sinne niin kuin leipurikonditoriksi, että sehän on ihan ilmiselvää, tein varmaan kaksoistutkinnon, että kun mun niin kuin vanhin isosisarus teki niin kuin kolmoistutkinnon, että se niin kuin teki niin kuin amiksessa tutkinnon, sitten opiskeli nämä, niin kuin teki, mitä se oli? Ylioppilastutkinnon. Niin, ja sitten tiedätkö, vielä lukio-oppimäärä. Niin, lukio-oppimäärä. Sitten mä olin silleen, että no, en mä ehkä sitä niin kuin, koko sitä juttua ala tekemään, mutta niin kuin, että haluaisin silleen käydä lukionkin. Mm. Mutta sitten älysin, että mä en yhtään tykkää semmoista lukio-opiskelusta. Että se on niin kuin, tosi silleen rankkaa ja mä opin silleen parhaiten tiedätkö, tekemällä. Niin sitten mä päätin, että mä käyn amikseen. Sitten mä aloin käymään niin kuin, läpi kaikkia mun vaihtoehtoja, kun mä niin kuin, älyn, että no, ehkä mä en kuitenkaan hae leipurikonditoriksi, että niin mä tykkään leipää niin paljon, mutta sitten, että ehkä mä en halua menettää sitä niin intoa siihen. Ah, eli että, vähän niin kuin, että mä haluan pitää sen harrastuksena. Niin, että silleen, että kun se on silleen niin silleen rentouttavaa mulle ja se silleen, niin kuin, silleen vapauttavaa kaikkea silleen, että jos mä leivon, niin mulla on, silleen, tulee automaattisesti parempi fiilis. Mm. Mä ajattelin, että niin kuin, jos mä sitten, että mä en halua menettää sitä, niin sitten mä olin käymään läpi kaikkia mun vaihtoehtoja, kävin kaikkia mun niin kuin isoisisarusten tekkää, kaikki näitä, mitä ne oli opiskelleet, että pitäisikö mä mennä opiskelemaan tätä. Ja mä olin, että ei ne ole yhtään mun juttu, että mikähän sitten olisi itselle mielenkiintoista. Sitten mä olin, että ehkä kokiksi. Hmm. Että niin kuin, esimerkiksi niin kuin mua hirveän kiinnostaa kaikki tämmöiset, niin kuin, että niin kuin joku ruoan maustaminen, että miten niinku voi silleen tehdä tosi hyvää makuista ruokaa, miten kaikkea niinku tämmöistä voi tehdä. Sitten niinku sitten sä vaan päätit, että niin, kokiksi. Niin, sitten mä olin vaan silleen, että mä oon kokiksi. Ja sitten siellä oli tyli niinku kolme mun ekaa hakuvaihtoehto, oli vaan niinku eri paikkoja. Niin. Sitten neljäs oli sitten se leipurikonditori varmaankin. Okei. Okay. Ja ei ollut yhtään lukiota siellä niinku listalla myöskään. Kyllähän mä olisin siis ihan helposti päässyt. Et munhan oli niinku tosi hyvät arvosanat siihen. Et mä olisin päässyt kyllä ihan varmasti siis lukion ovet siis olisi auennut. Niin, Oulussa siis varmasti teikö, mihin olisinkaan halunnut, mutta sit mä olin vaan sellainen, että pakko kysyä tuosta, kun sanoit, että tajusit, että et ole yhtään sellainen lukiotyyppi, että se ei kiinnosta. Niin milloin sä tajusit sen, että se ei ole sun juttu, vaikka sanot, että sä oot ollut tosi hyvä aina koulussa? No, siis, no kun mä oon ollut aina silleen, niin kuin keskiverto ehkä vähän parempi. Että silleen, niin kuin, että voit jotain niin kuin ysin luokkaa, niin sitten, että sitten aina ollut vähän semmoinen paine, tiedätkö? Semmoinen, että nyt pitää silleen tehdä hyvin, että silleen voi väestää silleen, voi tehdä hyvin elämässä. Ja odotettiin sultakin vähän, että sä menisit lukioon? No musta tuntuu, että kaikilla odotetaan, että ne menis lukioon. Mm. Että silleen aina sanotaan tiedätkö koulussa, että tätä tarvii sitten lukiossa, että tämä tulee sitten uudestaan lukiossa, että tämä kannattaa nyt opiskella hyvin. Ja sitten ei täällä tule vaan, että no, mutta onko mä menossa lukioon, että niin kuin, tunko mä tarvii tätä sitten. Ja tulee vähän semmoinen, että mitä jos mä sitten en mene lukioon. No sä et mennyt lukioon, sä tulit osaan. Nein. Ja sä opiskelet täällä nyt kokiksi ja opiskelet ekaa vuotta. Niin millainen tämä eka opiskeluvuosi tähän asti on ollut? Miltä siellä keittiössä oleminen on tuntunut? No se on ihan sairaan hauskaa, että on oppinut ihan sairaan niin kuin paljon uusia asioita ja kaikkea. Niin kuin, että mitä ei olisi edes ajatellut silloin, kun haki, että niin kuin, olisi semmoista. Tai että oppisi jotain niin kuin, niin semmoisia random-asioita vaikka, tai jotain. Että saa tosi paljon nippelitietoa ja kaikkea, niin kuin, ja sitten oppii tosi paljon itse alasta. Mm. Että silleen, niin kuin ekalla vuodellakin tuntuu tosi paljon, että olisi jo silleen ollut täällä silleen tosi pitkään. Okei. Okay. Niin kuin,
Ja varmaan kaikista tekniikoista ja niin, miten ja asiat toimii. Joo, vaikka ei itsellä edes ole ollut mitään semmoista, niin kuin, mitään näitä opintoja vielä, että tekisi jotain ruoka-annoksia tai tämmöistä, niin silti niin kuin, on tosi paljon kaikesta, niin kuin, just, että miten voi tehdä sitä hyvän makusta tai tietystä tekniikoista just. Että vaikka se ei ole vielä omissa opinnoissa niin kuin pitkällä, niin silti. Eli ihan hirveästi on oppinut jo tässä vaiheessa. Niin. No Amiksessa on tämä juttu, että me mennään jo ekana vuonna sitten työelämään oppimaan. Niin minkälainen fiilis sulla on tästä työelämästä ja työpaikoista, kun sä oot ollut jo työelämässä oppimisen jaksoilla? Niin, joo. Siis en mä oikein tiedä. Siis mä tykkään siitä, että Amiksessa voi mennä sinne työpaikalle niin kuin opiskelemaan myös. Että siellä niin kuin oppii paljon enemmän, paljon nopeammin ja sitten niin kuin saa sitä just, että ei ole sitä, niin kuin, sitä ryhmää siinä mukana. Että se on silleen ehkä se isoin ero siinä. Että sitten saa, niin kuin, yleensä siellä ei ole niin kuin varmaan kauhean muita työssäoppijoita. Että sitten siinä keskitytään siihen, että niin kuin, ehkä että siinä on ehkä niin kuin yksi henkilö, joka opettaa sua. Että Amiksessa se opettaa niin kuin monta eri ihmistä, mutta siellä se opettaa niin kuin vaan sua. Sitten se on paljon silleen, niin kuin nopeammin oppii ja sitten enemmän ja ehkä paremmin, koska siinä on just se, että on vähemmän oppijoita sitten. Ja varmaan sekin, että pääsee työpaikalle niin kuin noin nuorana tai niin kuin 15-16-vuotiaana, niin se auttaa siihen, että se työelämä ei ole niin pelottava, koska itse on käynyt lukion ja muistaa, että sitten kun meni lukion jälkeen vasta tai lukion aikana ensimmäisiin kesätyöpaikkoihin tai itse asiassa vasta lukion jälkeen, niin se kynnys mennä sen työpaikalle oli aika iso, niin sehän on tavallaan aivan hullu etu, että pääsee jo niin kuin, heitetään heti vähän niin kuin sinne syvään päätyä ja joutuu näkemään niitä työpaikkoja. On se, siis on se kyllä tosi kiva, koska nyt ennen kuin on edes ollut niin kuin oikeasti töissä tällä alalla, niin on kuitenkin se työkokemus. Että vaikka siis ei ole ollut mitenkään, että, niin kuin, että kyllähän se on silleen työsuhde, mutta se on silleen, että ei se oikein, ei se ole silleen ihan niin kuitenkaan. Ja sulla ei ole sellaista vastuuta, että sä oot oppimassa siellä kuitenkin. Niin, että sitten se on vähän silleen kuitenkin koulun tapainen, mutta sitten se on työpaikka. Niin, joo, niin. Kyllä. No hei, sä oot mukana tämmöisessä osa on Grinned-hankkeen projektissa, jossa edistetään kestävää kehitystä ja kulttuurillista kestävyyttä. Niin miksi sä halusit mukaan tämmöiseen projektiin? Mikä siinä kiinnosti? No siis mua kiinnostaa kaikki tämmöinen kansainvälisyys ja tämmöinen, että ja siis että mä tykkään silleen niin kuin englannista kielenä, mä tykkään silleen puhua sitä ja mä oon ihan silleen hyvä siinä silleen puhumaan sitä. Ja sitten mä tykkään silleen kansainvälisestä tämmöistä toiminnasta, niin sitten halusin hakea siihen. Sitten pääsin. Oletteko muuten teidän opinnoissa, tuleeko tuo kestävä kehitys mitenkään siellä esille? Tai joo, meillähän on niinku pakollisena niinku tämä kestävä kehityksen kurssi. Että sitten siinä on just kaikkea siihen itse alaan, mitä sä opiskelet, niin siitä semmoista, että miten käytännössä on kaikkea niinku voi edistää kestävää kehitystä ja voisi ajatella, että se on kokityössä kuitenkin ruoka, se liittyy kierrätys ja kaikki muut asiat ja muutenkin tuonne ekologisuus, tuotteiden kuljettaminen, niin se liittyy aika olennaisesti siihen sun työhön. Ja sitten myös, jos ei edes ajattele sitä niin kuin ekologisuutta, vaan ajattelee kulttuuria, että sitten niin kuin ruokakulttuurihan on tosi iso osa kulttuuria. Esimerkiksi Suomessakin kaikki, niin kuin, kaikki suomalainen ruoka on sitä suomalaista kulttuuria ja sitten että se, että niin kuin niitä niin kuin syö ja niiden tekemistä opetetaan sille, että niitä osaa tehdä, että sille jatkossakin pystytään vaikka syömään niitä tai jotain, niin se on sitten tekee. Toi on totta ja se monesti vähän unohtuu, että ruokahan on paljon enemmän kuin vaan ruokaa. Niin, että se on oikeasti niin kuin kokemus ja kaikkea tekee elämys, mitä onkaan. Minkälainen sun osa tässä projektissa on, eli mitä sinä tulee nyt tapahtumaan sitten, kun olet mukana siinä? No meitä on siis 5 opiskelijaa osalta, että me ollaan niinku vähän eri niinku aloilta. Me ollaan järjestämässä näille niinku
Tuleeko se niin kuin muista kouluista? Joo, muista kouluista eri maista. Niin tota, tulee näitä opiskelijoita ja sitten me järjestetään niille ja niiden opettajille. Niin sitten tota, kaikkea tekemistä. Ja sitten osallistutaan niin kuin heidän kanssa myös kaikkeen. Ja se on tänään syksynä? Ei syksynä, vaan siis ensi viikolla. Ensi viikolla? Joo. Herranen aika. Siis ihan niin pian. Joo, siis niin ensi viikolla. Tai itse asiassa sunnuntaina tulee ne niin kuin, ryhmät eri maista. Meneekö sulla koko ensi viikko niissä hommissa sitten? Joo, aika lailla. Okei, onpa hauskaa. Mm. Tota, hei, nyt sulla on eka opiskeluvuosi vasta menossa, eli oot tavallaan tämän niin kuin, kokkiopiskelu ja uran alussa. Niin, mitä sä ootat tulevilta opiskeluvuosilta ja onko sulla jotain ammatillisia tulevaisuuden haaveita tai ihan muitakin haaveita? No, ei mulla ole kauhean. Musta olisi hauskaa mennä vaihtoon, jos se kansainvälisyys niin kuin, olisi hauska mennä vaihtoon, mutta en tiedä. Ehkä, tai sitten mä haluaisin niin kuin, jossain vaiheessa opiskella teko-oppisopimuksella, kun mä tykkään sen niin kuin, just siellä työpaikalla opiskelusta, että saa niin, tehdä paljon, niin kuin, siis niin paljon enemmän asioita. Että sitten sekin olisi silleen kiva, mutta niin, en tiedä. Tossakin on aika hyvin. Niin. Vähän vaihtaa, vähän oppisopimusta, niin. Sitten elämä vie, minne vie. Niin. Ja mä uskon, että sulla on kyllä vaikka mitä siistejä juttuja tiedossa, kun oot kuitenkin tommonen tosi aktiivinen ja tekevä tyyppi. Niin. Mm. Hei Oodi, kiitos tosi paljon, kun tulit podcastiin vieraaksi ja tsemppiä tämän ekan vuoden loppuun saattamiseen. Kiitos.